Eli. Mihinkäs vittuun minä jäin eilen? No eihän ne vielä ole näköjään. Avaimet, enkä mä pituneella niitä tee mitään. Oho. Koneen. Tuolla oli ne saatanan kiumanssit. Niin tuolla. Activityin paitsi että tuo ei ole minusta aina sitä tehtävää. Eikö hetkinen, tuo joku eri. Hetkinen, 11 ja 11 välillä. No sitten. No en kyllä halunnut siihen mennä. Kiitos. No siinä on joku yksi. No. Onneksi tässä ei vielä mikään kiire on mennä kuitenkaan tuonne tehtävän luokse, niin saa muutamat kukaat kerätä. Ei siitä minusta se oli se voi kukaanakaan, mitä mä keräsin. Ai niin, ja sitten mun piti ostaa se toinen niin tuo. Good boy. Ei mun kyllähän nuun pitänyt tehdä, mutta no. That's my boy. Me helvettiin sitä eestä. Kun se ei tosiaan toiminut se toinen Armor Kitin parantelu siihen yhteen mikä oli hajalla. Ja sitten pitäisi varmaan hommata se toinen, mutta kun mä en oikein halus maksaa sitä niin vituusti, kun se muistaakseni se oli aika kallis. Olisiko se ollut päälle 300 vai jopa enemmän? Otan nyt. Okei, tuo ei ole mitään. Miksi
Sehän poimii sen vitun voikukaan ensimmäisen, kun sitä mä en välttämättä tätä tarvitse. Minä en välttämättä tarvi. Saatika tuolla vitun koira, tarvitse koko ajan olla puhumassa. Paitsi että hetken, mutta muutenkin, että Paitsi hetken, kun mä väärään suuntaan. Kun pitäisi vielä pikkusen puhuttelu koiralle, niin mä saisin tuon hantin, niin ehkä onnistuisi vähän tekemään, tai onko hakemaan sitä vitun ruokaakin vähän paremmin. Mutta hei, sillähän muuten saattaisi ehkä saakin vähän rahaa enemmän. Verrattuna sitten sitäkään varastamassa nyt kaikki. No. To heal, Mutt. Nyt tänne näin. That's a good boy. That's my boy. Toki se on people like vitut. Hetkonen, kenellekään muuten mä voisin myydä nuo. God be with you. May the Lord watch over you. Can we do something about the price? Sure, why not? Are we agreed? That's too much. Asia selvä. Sehän meni sitten hyvin. Taisi olla liikaa sille vitu ihmiselle sitten myydä nuo. Paitsi vittu, pitääkö mun nyt sitten uudelleen kerätä ne? Jaha, minkähän takia toki se meni kaatumaan. Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. Tuo ei ollut kiva homma tuo. No voi vittu. Tänne näin. That's a good boy. That's my boy. Yes, that's my boy. That's my boy.
No onneksi ei tarvii ihan noin paljon kuitenkaan sitä puhua sille. On siinä mä en kyllä jaksa nyt ruveta keräilemään tätä satanan kukkia. Se ei kyllä ihan hirveän paljon kyllä vaatinutkaan, että mä kyllä saisin herbalismin ylöspäin, mutta en mä kyllä sieltä teikään kyllä ehkä ihan hirveästi mitään. No onko tuo se? Ei oo. Yes, I did. Thank you. Mistäs voi havaita, missä on? Hetkonen, tuo nyt on se vitun noppa, mikä mä halusin silloin viimeksi. Ja tuon mä kyllä haluan itselle säilyttää ilman, että mä nyt menee tässä yhdellekään satana vartijalle. Se ei oo ihan semmonen, minkä mä oikein halusin niitä antaa. Vai se niin se vittu yksi noppa, mutta tää ampuu sen huusi helvettiin, kun se oli muistaakseni se joku epäonninen noppa tai joku vastaava. Hey, lad! No hei. Sitä mä en toki tiedä, minkä vitun takia nämä vielä näyttää on nämä. Pois. God be with you. Tell me something about yourself. There's nothing much to tell. I was born at the mill, I live here, and I'll surely die here. But before I do, I've plenty of work to do, and I hope I live to see peace in this land again. Can you tell me... That's all. Ei oo vittu. Otapas nyt tän. Will you teach me how? Certainly. I'm interested in more of Bard's tech. All right, but it'll... Isn't that quite Hetkonen, a lot? mitenkä mä kyllä voisin ottaa tuon. Sorry, but I'm not... Will you teach me how? Certainly. I'm interested in more of Bard. All right. Isn't that quite a lot? Satisfied? More. Agreed. Hakkaradadeid. Sinne meni vittu rahat, mutta ei meillä oikein mitään voi. Enkä mä toki vielä haluais kyllä ihan niinku... myöskään niin maksan kaikkia muita. Siinäkin mä oisin kyllä voinut, niin mä ehkä saan siihen että paljon parempaa tavaraakin sitten myöhemmin.
Periaatteessa mun kyllä kiinnostaisi ehkä kyllä käydä Pieksänen 20 sieltä, mutta mä en oikein tiedä, että jos ne kumpikin tulee yhtä aikaa, niin se on vähän aika paskempi homma mulle. Me kyllä tarvitsee sitä saatana ruokaa, että pitäisi melkein päästä sen Hansin kanssa siihen käymään sillä saatana mehtäreissulla ennen kuin mä saan tehtyä nuo tehtävät täällä näin. Good people, come up close and have a smell. Fresh bread. Pour yourself a bit of fresh milk to drink. Onko tämä? On. Mä myyn näkee nuuta kaikkia. No siinäkään vielä on. Deliver us from perils, only pure and blessed. And hurry up, I've no patience for beggars. May the Lord watch over you. May the Lord watch over you. Eternal rest grant. And may the souls of all the faithful departed. Mä tuonne kai näkee edes pääs. Ehkä mä en viiti tuonne mennä, jos sinne ei saa mennä. Niin, siinähän se on. Että oliko se muuten tämä? Joo, kyllä. Pitääkö mun pistää nuo päälle? Here I am. My name is Henry. We're supposed to go on patrol together? You're too early. We'll meet in the afternoon down by the church. You're too early. No ootko vittu tosi.
cry of shame to be reduced to begging. But what am I to do, good folk? Skalitz lies in ruins. Niin, voitko nyt antaa niinku... I see you're kitted out. Ready to No get niin. going. I'm Nightingale. Aren't you that lad Deliverance brought here on a cart? Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robard and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? I don't want to be kicking around in the dirt while other men do honest work. You're an eager one, aren't you? Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. Don't forget, I'm supposed to Eikö try niin, you vittu, out tässä oli and sen with the help of God saakelin teach you something. nyrkkeilykohtaus. So I expect you to deal with Saakana any misconduct saakelin Hansin yourself. kanssa. I'll Niinhän make se sure oli. you don't do anything too stupid. Let's go. This is our church, St. Matthew's. It serves not only as the house of God, but as the crypt of the lords of Lipa, our masters. The gravedigger lives right round the corner. The priest, too. Our parish priest. Ah, a man shouldn't speak ill about servants of the Lord. Ei ollutkaan tuo. This is our rat house. Pretty big, eh? The bailiff and his hands live there, and our maestro protonotarius, the scribe. Carrots that'll make you And and the your jailhouse. family happy. You don't want to Onions see the that'll make inside, you not cry, even as a and guard. garlic that'll keep Naturally, evil we have an spirits at executioner bay. too, but he doesn't live in town. That wouldn't be proper, as I'm sure you know. He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. This pillory was brand new in autumn, and 2 people have already been rotting on it. The swordsmith lives here. Swords will help. Your Tuot se mentä voin tipua tuosta satana maan läpi niinku eilen. need straw for the winter, and you'll need a rake. What the hell On is ihan niin going on here kiinnostunut now? tuon noin. Go and check it out, You Henry. won't go to the church. Go back to your people. I don't want you here. Is that manure pile not big enough for you? What are you two screeching about? Stop making such a ruckus. About time you turned up. This filthy beggar thinks. My name is Jane. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop. I want you to get rid of her. What's the problem here? This is my shop, and I won't have beggars sitting on my doorstep. Let her go and squat in the square. She won't be in anyone's way there, and there's plenty of folk to beg from. Can't you show us some Christian charity, Armourer? What? Have you any idea how much I've given away in alms, even to this witch only yesterday? Is that true? Might be, might not. Did you get any arms or not? Yes. From the armourer here? I don't know. And even if I did, that was yesterday, and my belly's empty again today. That's true. What would you know about it? We're both good Christians, aren't we? We should each give something to the poor soul. And what then? Then Jane will be on her way. Immediately. King Solomon now, are you, lad? Fine. Have it your way. God bless you, and you too, citizen. I won't be a nuisance no more, really. Thank you. Thank you. Joo, ei vittu vissiin. Varmasti You're olet as samassa bad as paikassa each ja other. huomennakin. Your old
old neighbors are living here now. It's a bit of a shithole. Even so, you should be thankful to Sir Hanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be let anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even calling for Sir Hanush to finally hand the fiefdom over to the young lord, Sir Hans Capon. Sir Hans's father, old Sir Yeshke, may God rest his soul, kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow, the same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. Moraavia. This square here, it looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. Tää helvettiä nyt huutaa tuo koirakoin. We've also got the baker's shop here. That mad merchant Wolfram Pruder. Pruder has a pretty daughter, but he keeps her on a short rein, which the young bucks are none too happy about. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. Kyllä. There's one alehouse here on the market square, the Trader's Tavern. The other's up by the gate. We'll be going there later. Let's move along to the inner bailey. No ilman muuta, kunhan vaan otin, mä sanon nokkoset reaktoriin. Come on, Henry, we're wasting time. One more time so you don't miss anything. Tää vittua, tässä minä oon. Tuolla. Here's the forge. The blacksmith has some trouble and he's not working at the moment, but his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice too. You lot could help if needed, couldn't you? Us? What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. They... What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. No, anna nyt ottanut. Mä katson yllättäen tuolla täällä ryyppäämässä. The Rattay fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the town and continues along the Nassau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill,
Lots of farmhouses scattered around. Neuhoff, Merhoyed, Master Smill was in charge of the Hamilton stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. Varmaan tuota meinaa. Okei, kyllä se näköjään paranee sitten se Houndmasterin mukana. God be with you, Benesh. How goes it? Well enough, Nightingale. Good. Where's Moimir anyway? Isn't he supposed to be here with you? Yes. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now where might he have got to then? I don't know. You don't know, eh? Slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he... Went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find that idler, and you'd better talk some sense into him. To starve? Sigismund took everything I had. Ilman muuta. Here. What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and go and guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff, or God forbid, Captain Bernard. Out! Eikä se minun pitänyt puhua sille. One ale, please, Henry. Let's have a drink. My pleasure. That fool got me all worked up. Me as well, the lazy bastard. My words exactly. And just when we need Oh, every tämänpä pair of ironista eyes. taas vaihteeksi. You never know when the humans might creep up on us. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? Why not? Elikkä toisin jos olisi tässä vasta opettanut muista pelaamaan tai pelin. You're a brave soul taking me on. I'm not used to losing. 2000. Joo, tai ehkä että mieluummin tuohon, no, ei viitit jos tulee tunnin, niin mentää kaikki nuo vitun pojat. Should I? Shouldn't I? Mikä vitun nokka sillä on? Sillä on... Enough. I'm done with... Miksi ei voinut tuommoista tuoda eilen, kun pelasin tuota? Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and
closing the taverns. Isn't it still a bit early? I don't know how it was in Skalitz, but here in Rattay we close up at this hour. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the rat house. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the market square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rattay at night without a torch. Here, take this one. Did I tell you about my wife's Jopa se jaksaa vittu ryypätä se yksi. Likewise. I'm sure. Ne oli se täällä, joo, kyllä. Tuollahan tuo, no niin, mä ajattelin missä vitussa. Se kyllä melkein puolikielestä on kyllä lyönyt tuota saatana kelloa, kun se 2,5 kertaa. And the canon of St. Wenceslas in Olivos was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we can see that this wasn't going to end well. So Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. Ai niin, vittu, nyt mä muuten muistin, mitä taas tehdään. Pigs and prelates. Piti pihnata se saakeli suojaamisnappi tuota, no niin tuohon hiireen, mutta senkin minä unohdin. But what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rattay. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Asia selvä. Saisinko mä nyt ennen kuin sinä hyökkäät kimppuun, niin mä haluan käydä. Tietenkin, jos sä olisi käynyt sitä koko saatana ohjelman. Jaha.
Mitähän sitten on? Oi vitula päähän. Miksihän se nyt ei halua aukaista se saatana ohjelma? Siinä kyllä aiemmin. Mitä vittua, nyt saa sitäkin varttua. Mä en vittu ymmärrä, miksi tämä raseerisynapsi ylipäätänsä on näin saatana hias paska toimimaan. No voitko vittu käynnistää se ohjelma? Mikä vittu mulla tänne on tuon? No ei ollut tuo. Eikö oli tuo? Ja vaikka mennään kirjailun sisälle, miksi se nyt ei siltikään käynnistä tätä paskaa. No niin. Let him have it, Sir Hans. Teach you how to talk to your betters. Remember your bye. Hei, nyt et muuten tuu siihen vittu naamaan eteen kyllä. Ei mua nyt kiinnosta vitunkaan vertaava, mä haluan... Kiitos, anna... No joo, minä tiedän kyllä miten tämä toimii, kiitos. Oliko mulla täällä valmiiksi tämä? Ei oo. Ei oo. Eikä toisin sanoen pitää tehdä uusi. Duplicate. Rename Kingdom Come Deliverance. Ja sitten junapit kyllä. Kiitos, minkä helvettiin siitä. Tuohon keyboard. Guu. Oliko tässä joku muukin? Tässä oli X, eikö ollutkin? Oli. No sekin on kyllä aika paska paikaksi. Minkä mä laittaisin sen? Pistääkö mä sen tuonne? Tuonne. X.
lesson for you. Näin. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting. Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive? Aina vähän tämmöistä vituu säätämistä sen jälkeen, kun pistin Windowsin uudelleen. You can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities as the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Kuuluukohan tuo kuinka paljon läpi tuo ääni? Eikä mitään tietoa. Ahaa, niin, aivan. Stop, I need to search You you. must be up to no good sneaking around in the dark. What? Saanko kysyä, että miksi? What? Orders of his lordship. For God's sake, don't bother me. Any delay could cost lives. There's nothing that can't wait a moment. Ugh, come on then. Look here, this certainly isn't yours. It'll stay right here. Now you can enter. To no good sneaking around in the dark. Light a torch before the catchpoles see you. Mitähän se minulta vei? On paikallaan vaan Tracy Blade Constance meissä mailla. Mitähän vittua se minulta vei? Ensinnäkin tuo saa mennä. Such a terrible. Our hordes marauding all over the country. We're all lucky to be alive at all. Okei, aamun koittaa aktiivikin verran. A good day to you. What do you need? What kind of governor is Sir Hanush? He's strict, but just. Thank God for him. He don't get mixed up in nothing like that Saratsig. So you don't see no one attacking us. God be with you. Kyllä haluaisin sen saatanan sormuksen, mutta kun mä en oikein tiedä millähän vitulla mä se ottaisin pois. Mulle kyllä mitään vitun tietoa, että mitään helvettiä se minulta veesi yksi.
Eikä se muuten ihan tortsu vai? Missä mulla on tuo, mulla on armori. No voi saatana, miksi täällä pitää näin paljon porukkaa? Poor wretch. Sigismund and his murderers took everything I had. Ei saatana, miksi se on? Miksi sinä oot siinä? Voi vittu. No. Ehkä mun ei kanta varmaan ruveta nyt aika yöllä menemään tuonne. Edelleenkin mua kyllä hämmentää se, että mitään helvettiä semmoista vei, koska ei mulla tietääkseni ollut yhtään mitään, mikä olisi niin ollut varastettua tavaraa. Kaiketi. Saatana. Niin, nyt se tuli se herbalismi. Mikähän vittu se tämä on? Onkohan tää jonkun paikka, vai voisinko mä nukkua tuossa ilman, että joku tulisi vittuudella mulle, että mä nukun sen paikalla. Comfrey. Mä varmaan saattaa nähdäkin noita. No, ei tänne aikaa kukaan tulossa, niin samaan nukkua sitten.
Eli se tässä välissä toi joku valittamaan, että no niin, nyt nukut minun paikalla. Pitäisikö nukkua tuohon asti? Kato perkele, mua ei tarvitse sitten mennä ollenkaan sen niin kämpelin nukkumaan sen kerran, kun täälläkin nukkuu. Sehän helpottaa huomattavasti elämää. No, otan nyt. Hänen vittuuden. Aika varmaan, että täällä näistä niitä satanan keltaisia kukkia jossakin. On muuten siellä takaoppe tuolla. Ei oo. That's a good boy. That's my boy. That's a good boy. That's my boy. Olisiko se lähtenyt liikkeelle se yksi jo? No niin, nyt ei tarvitse muuten sitä kaapin. Tuo ei ole se kallis, vaan se oli... Mikähän vittu se oli? Eikö se oli tämä Wormwoodihan se oliko se?
joka oli vähän kalliimpi. Let's have a word about the price. Ei oo mikään vitun. Satisfied? Otetaan mulle rahaa. All right, sir. Dark at home? A torch will help. Your fields right, fellow? Niin on käy tekemässä tehtävän loppuun. Ei tarvitse sitten enää sen kanssa ihan hirveästi ennen peliä. Vai se hetkonen, se on muuta aika pitun kaukana se. Tehtävä. Onpahan. Fundista, vaikka mulla ei ole mitään normaalia. No. Tarkoitus ne meni. Ops. Pistä nyt pois se. Noniin. Here I am. I'm overjoyed. Have you got a horse? No, sir. Where would someone like me get a horse? Good point. Unless it was a cart horse, I suppose. Well, you'll just have to trot along behind me like a good dog. Whatever you say. Farewell. Jan Patek. Look here, blacksmith. About that business at the alehouse. Yes, sir. Hanush was right. I should have behaved differently. More, well, gentlemanly. But that doesn't mean you were in the right. You can't throw a lord out of the tavern in his own town. You understand? Yes. I was just... What? Näitä. Speak up! Don't worry, I won't bite your head off. It's just that when you said those things in the arena, sir, I was a little upset. Ah, I just like to tease greenhorns a little. And you vexed me too.
You were insolent to Captain Bernard, and they rewarded you with service. Whenever I do anything reckless, even if it's for my honor, Eikö täällä pitänyt olla, ne I saakin my niin back about it, ilman I get sitten punished. eesapäin. Like now. Mä oon väärin. I didn't mean to threaten anyone. Well, it's all water under the bridge. Ei kun Let's not tuo spoil alempi. our hunt. Aivan. Joo, kun se oli siellä puitten luona. Siellähän ne... Let us talk of something else. Is this your first time hunting? This kind? Yes. I've been hunting since I could walk. If you're not a complete blockhead, you might learn something useful. And if you don't conquer me entirely today, maybe I'll take you again. It's always helpful to have a minion at hand. As I said, I have hunted before, but it wasn't... Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Observe and learn. I'll do the best I can, sir. Listen, I wanted to ask you about scallops. I don't know if... that is, sir, I don't know if that's a suitable topic of conversation for the hunt. We're not hunting yet. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there. The Cumans attacked Skallets, and, anyone who didn't flee. That's what they all say. I want details. Is it really necessary, sir? Arguing with the nobility again, eh? It seems you're a bit of a rebel. No, not at all, sir. It's just that... well, it's hard for me to talk about. I see. So I'll have to get you drunk first. Not sure even that would work. We'll have to find out, won't we? There's a nice little place just north of here. We'll camp there and you can tell me all about it. If you wish, sir. And don't dilly-dally. Let's try and get there before the day's out. Niin mitä sä sanoit, tehdään pikkusen poispäin. Tuo on aika vituustikin. We'll make camp here. Ihan kuin numerokisa olisi. Vittu mä jaksan kantaa 101. Goddamn. No, voitko nyt hypätä vittu selviin? Joo, oppa ne hiljaa sieltä. Coming up, sir. At long last. Ennen kuin mä annan tuon, niin minä menen käymään lisää kahvia ja sitten mä käyn kusevasemmalle, että PRP.
Sehän siinä kestää noin kauan, että saattaa tuo vitun peli kapturin tuosta noin. So, No, ne piti acceleratella välttää, no. I am, although we haven't actually hunted anything yet. That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Rattay for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad. How come Hanush looks after you anyway? For a start, he doesn't look after me. I'm not an infant blacksmith's boy. Hanush is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, so... Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. Only they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some stripling. Under normal circumstances, it wouldn't be necessary. The king would decide on my adulthood. Only... The king is gone. Just so. If I may ask, sir, what does a lord like you do all day? When I was little, I was awfully bored, I can tell you. There was always some courtier or teacher dogging my footsteps. Now I spend most of my time trying to learn from Sir Hanush. Governing is no joke. At least most of the time. Only last week I had to listen to complaints from my subjects. But that could be interesting too, couldn't it? My lord, this yokel here empties his piss pot in my yard. And sir, that old hag put a spell on my cow, and sir, my old woman is fucking half the village. Like a flock of sheep, bleating all the time. Even study is more interesting. What are we going to hunt? Humans. What? Humans? But... You should see your face! I got you there. We'll see what we can get. But I'd like to bag a boar. One, at least. And a few hares, too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Skalitz. I heard Sigismund had 100 banners there. I don't know, sir. I didn't have time to count them. It's not easy for me to talk about, sir. My parents were killed right in front of my eyes. Well, couldn't you do anything about it? I mean to say, didn't Radzig put up a defence? They caught us unprepared. There was no time for anything. I wanted to save my parents, but it was too late. All right, then. I was only asking. I'm sorry, sir. I didn't mean... That's all right, Henry. Don't mind me. Sometimes I open my mouth before thinking too. Well, never mind. Anyway, it's too late to go anywhere today. But tomorrow we set off at first light. Got it? Yes, sir. Hetkonen, kuinka vitun kauas me tultiin? Niin me ollaan... Täällä. On mutta aika vitun pitkä matka nyt takaisin tuonne. Käydäänpäs kahta vähän tuolla päin, että onko täällä mitään hauskaa.
Ai niin hei, sulla on myös saanut What I've got ruokaa. for you. You'll love this. Minkä takia se on... Mikä vitun takia se on mukaan stolen tuolla? Ei kun niin, vittu, pitikö tässä olla se joku lisenssi ostaa siihen saakelin... Kyllä. Kysymys kuulta, mihin vittuun se näin se... Tietenkin mä kyllä ehkä välttämättä haluan noita käyttää tuohon. Mutta hunting arroita mieluummin. Ei enää tuu sitä mukaan, en mä tarvi sitä. Ilmeisesti tuo on aika semmoista, mitä mä en välttämättä saa varmaan tähän ilman, että mulla on tuo joko tuo Hanushi nyt mukana tai sitten on tuo mä totta siinä miten on ollut. Good boy. That's my boy. Look what I've got for you. You'll love this. Voin. What are you waiting for? Your lord requires you for the hunt. Really? Such a renowned hunter needs help? You wouldn't dare mock your betters now, would you? Heaven forbid, your lordship. If that's the way you want it, peasant, we'll meet back here at noon. Whoever has the most hares wins. Oh, and if you don't have anything to shoot with, there's a crate in the camp with some old hunting equipment. You can help yourself. After all, there's no sport in trouncing some wretch who hasn't a chance in hell. Maybe I was a bit hasty, sir. Too late, dung grubber. You can't back out now. And now turn your back for a while. I know a few tried and tested spots in these woods, and I don't want you stealing them.
Elikkä toisin sanoen pitäisi nyt vaan sitten yrittää saada enemmän noita Ootko tosissas? No ootko jumalauta tosissas? Ei jumalauta, miten tää on näin vitu paskamasta ja vaikea? Ensinnäkin mutta katoaa kaikki vitun nuolet saatana aika nopeasti, jos mä löydän takaisin. Onko tuo nyt sitten... Ei noita kyllä vittu näe tuosta maasta, ellei sitten me aivan viereen. Kato perkele, mä osuun siihen. Kysymys kuuluu, että missä saatanassa ne on ne... Ei kai täältä ne vittu löydä mitään vittu muovia. Minä teen on jotenkin vitun kanssa. Mihinkäs siinä? No niin. Ei vittu, kun en edes mennyt tuosta lähdettyä äsken. Saakelin nuolta.
Ei näy liikettä. Vuosa, no niin, löyköhän. Kahdeksankymmentä kautta jotakin. Tuka jees se paska saatana. Siinä ja ei vittu, ei se nyt hirveän kaukana voi olla se nuoli. Niin, no niin, löytyyhän se. Koska mulla on 80, se on 4. Mutta se näkee yrittää osua näille pikkuhiljaa. Tuossa. Mä en ole aivan varma, että mihin helvetin kohtaan mun tässä yrittää ampua. Oho, se lähti ihan päin vittua se. Ei tässä on 2 nuolta näköjään. Ja mitä vittua, siinä on 1. Jaa, sehän meni aika vitun hyvin ohi. Ohi ja yli. Siinä ja yksi meni tuonne jonnekin hunssin perseeseen.
Menepä nyt se vitu arroa. Mikä vittu kun se nyt se jolottaa koko ajan. Ajee nyt saatana se tänne näin. Suuri osa tästä ajasta niin menee, että vitun nuolien löytämiseen täältä. Helvetin pusikosta. Tuolla on yksi. Eikö ei se ollutkaan? Tuolla on toinen. I feel quite hungry. Tuolla on ne. En ole aivan varma onko enempää. Tuolla on yksi hieno Jussi. Vituun koirapaino helvetistä nyt. No ei nyt vittu se voi näin kaukana olla se nuoli. Get him! Ai se vitun puvuu tänne näin. Mua kiinnostaa enemmän ne saatana nuolet nyt kuin mikään muu. Tuossa, no niin. Tää saatana voi olla vaikea taas. Yksi. Pitäisikö mun käydä tuota... Kato, sehän osuu saatana. Strengthiin mä saan yhden lisää. Onko se health and stamina vai kumpi niitä on? Että sprint. Okei.
saatana, nää kumpikin on ihan ok, hyvin. Ehkä vaan kumminkin tuo, koska tiedän kuitenkin, että tässä tulee jossakin kohtaa se pakollinen taistelu, kun tuo Hans vähän joutuu ikävyyksiin niiden humansien kanssa. Paitsi se täällä, onko se täällä päin? No niin. Tuo menee vaan pilalle niin vitun nopea. Missäkään vitu se yksi nyt oikein luuraa? How did the hunt go for you, sir? I did quite well. Look. Show me. Not bad, though. Quite good, actually. For a common blacksmith's boy. Shouldn't there be some reward for the victor? Jesus, the insolence. A serf asking his lord for coin. But never let it be said I'm a pinch purse. Very well, then. Your serf humbly thanks you, my lord. And now come along. Let's go and hunt some real game. Tuohan oli vaan helvetin hyvä, että se antoi mulle tuon. Tusks. Antlers, kumpihan olisi järkevämpi? Vaikka tuo, en mä oikein tiedä kumpi olisi parempi. Ongelma on nyt vaan siinä, että mä en tiedä. Pitäisikö ne vaan... Joo, älä nyt puhua siinä. Vaan siinä kun nuo menee niin vitun pilainen nopeasti, jos mä en rupia tekemään jotain.
Hetkonen. Miksi mä oon menettänyt HP:ta? Joo, okei. Vittu, musta melkein pitänyt nukkua ennen kuin mä menin. Tietenkin mä voisin pistää kyllä save and quit ja sitten mennä uudelleen peliin, mutta oikein mä oikein tiedä. Haluanko mä en rupeta jotenkin saatana. No, kuinka kauas me oikein mennään? See here, borrow, and it's been freshly watered. There'll be boar somewhere nearby, so just like last time, slow and quiet, whatever you do. Understand? Or watch out for them from the top of that mound there. Look what I've got for you. You'll love it. You want to take him down with an arrow? Certainly. Why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Did you see that? Damn, I'm good. Quiet. So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Fuck! After him! Fetch! Mount up, Henry! Shoot down that swine! Olikos mulla sen... Enemmän.
Hei nyt. Oho, vittu, olen varmaan se koira. Mitä vittua nyt? Niin. Mun tää, okei, mutta missä se enemmän niitä on? No, ehkä mä voisin kumminkin heittää nuo helvettiin tästä ensimmäisenä. No. 80. No kyllä mä kaikki mukaan tää lähtee. Paitsi en nuita. Look what I've got for you. You'll love this. Sport potion. Oh. Ai kato saatan, tuolla oli parempi pätten koike mitä muun. Saber. Oliko siellä toisella jotakin? Jos oli, niin ei kyllä mitään vitun tietoa, missähän se on.
No, silleen vitun käveli ennen tällä hetkellä. Kyllä, oota hetki. Oi vittu saatan. Olis täällä jotakin oli ihan täällä. Älä värit mun tää nostan tätä lockpickingia. Aha. Ei ole mitään. Oh. What are you doing? Untie me, for God's sake! Come on, Henry, old chap! I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now? Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap. You lunatic! They almost had me roasting on a spit! I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood. Now look here, dung grubber. Is that any way to speak to a nobleman? Älä sinä puhut mulle vittu paskaa. A nobleman with crushed balls, friend. Now you're playing with fire, boy. I could have you in the pillory for that. And then with my own two hands, I'd crush your balls! That wound doesn't look good, Sir Hans. You're right. Those cumin swine roughed me up a bit. And my damned horse has bolted. You'll have to get me home somehow. The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here. Let's go then. I've had quite enough excitement already. Ei mun todennut kaikkea. Get here, everybody! You, help him! Impossible, rats. Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Don't just stand there, lad. Pour us a drink. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. I'm sorry, sir. Your vassal Smill is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards.
and bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz. There can't be two men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And, give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Thank you. We'll go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Onhan tää nyt paljon helpompaa mennä tulee hevosella paikasta toiseen. Miksi sun pitää minut kahtua? Kysynpähän vaan. Well? What's going on? Orders of his lordship. I'm here on important business, and you're gonna hold me up with some bloody inspection? No exceptions. If you insist. All right, you can go. Show me what you've got concealed. Mikä homma nyt? What's going on? Such are my orders. As you wish. All's well. Mind how you go. Sellainen vittu kysyy, että minkä helvetin takia ne kokee minua kyydäyttä täällä. Good health, dear. Aha, asia vitu selvä. Ei nekin on huonompia. Mä en kyllä välttämättä halua tuota vitu. Olisi kyllä huonommassa kunnossa, mutta se on kyllä 2 enemmän. Okei. Se mä kyllä saisin vittu enemmän rahaa.
aloitan hoitella meisille ensin. Niin hoidetaan tällä. Mun kannattaa mekin käydä myymässä jonnekin muualla. Ei nyt vähän hirveästi ollut muuta. Let's talk about the price. Why not? Are we agreed? Well, that sounds pretty interesting. A little less and I'll be satisfied. See now, I knew we'd come to an agreement. May the Lord watch over you. Maksaa aika vitusti tuo. Let's have a word about the... Well... Satisfied? That's up. Aye, for that amount I could be... Hetkinen, missä se oli se tuolla? Tässä on heitän 2. Aha, eikö tuolla X? Joo, kyllä. Tuu siihen vitu eteenpäin, helvettiin. Yeah. Saanko vähän enemmän rahaa siltä? No mitä vittua? Milloin katsot paikalla? Kysynpähän vaan. No niin, joku on paikalla. What do you want? Ei mikään. 136. I'd like to discuss the price. Finally, a reasonable...
No nimenomaan. Vittu kun aina painan väärään. Miksi pitää olla X tuo ensinnäkin tuo montti eikä... Yeah. Yeah. Niin, helvetin hyvä nyt ne enää on. Aha, miksi nuo on vielä? Ehkä nuo näkee vielä vääränlaiset. Hey, lad! Don't you want a little wager on the rectangle? Pane hiljaa hetken aikaa. I'm glad. I've got some goods here. All right. Tuolla. Mikä muu se millä myy pois? Jos muu myy helvettiin, niin sitten... Myy pois samalla. Let's have a word about the price. Aye. What do you say? It's not worth it. Aye. Eikä mitäs nyt meni niinku... Aha, se menee tuon kanssa mikä ristiin. Okei. Okay.
Ai se menee vielä tuon päälle justiis. Älä vaan mene mihinkään vielä. I've got some goods. All right. See you later. Tuota mä en myy mihinkään. No helvettiin kerran, jos nuo vampresit menee tuon tilalle. No mä pidän ihan siltä varalta, että mä saisin ne sitten I'd like to discuss the Aye. Agree? You won't convince me. Tough luck. Ota nyt tänne sieltä saatana äläkä. I've got some goods here whose owner. All right. Good luck then. Let's have a word about the price. Are we agreed? A nice. Tough luck. Mitä vittua nyt? No, ihan vittu väärässä. Good boy. That's my boy. Look what I've got for you. You'll love this. Tuo on varmaan ihan hyvä. Muita vihollisia vastaan, mutta nyt näyttää semmosia että pitääkö tähän? Ei tarvi. Joo, mä kyllä varmaan lopettelen tähän. Sen verran kyllä rupeaa väsyttämään taas vaihteeksi. On 8 tuntia töitä tänne. Meinaa olla vähän naatti, niin en tiedä kahtoon sitten, missä kohtaa jaksaa jatkaa uudelleen lisää. Niin. No, sen näkee sitten. Ei muuta kuin hellureihellä tunteet.